Sehän on sunnuntai-iltaa vielä täältä eläintarhasta. Se muuten tämä molukku, niin tämä kissa, niin toisen kerran kun sijo sen saatana. Vitun kissa. Mutta se ei ollut nyt. Mutta nyt ei välitetä sitä kissasta sen enempää, vaan tässä tullut tämmönen kahvinkeittovideo. Tai keitto ja keitto, mutta tässä on tämmönen verme. Tämä näköinen. Tämä tuli Mokkamasterin tilalle. Niin. Se Mokkamasterin niin alkoi tulla kaikkea sitä ja tätä ja vikko, niin tämmönen. Tämän näköinen kahvinkeitin. Ja minähän on tunnettu aina siitä, että minä saatan koettaa vaikka mitään, niin nyt lähdin tämmöstä koettamaan, tämmöstä keitintä. Eli tuonne laitetaan, tuonne tullut niinku vesi. Sitten tähän tullaan. Perkele. Mä en nyt ylhäällä tuossa hankalasti. Tähän tullaan niinku. Tuo tullaan tuohon noin vielä. Ja nyt minä olen mitannut niinku 4 kuppia vettä laittanut tuonne. Ja sitten laitetaan tänne jaahoja. 4 tämmöstä vitun lusikkaa. Noin. Sitten tuohon laitetaan tuommoinen ja tuo tuohon ja siitä se lähtee sitten nyt ruplattamaan pikkuhiljaa. Sitten kun kahvi on valmista, tuohon syttyy punainen valo. Sitten vaan siitä pystyy suoraan tästä kannusta kuovella ja ei tarvii mitään suodatinpusseja tähän ja tekee muuten hyvät kahvit. Minä sanon ihan valehtelematta, niin kuin itse sanon, niin tämä tekee paremmat kahvit kuin Mokkamasteri. Ja samoin mitä emäntäkin. Minä alus vähän eppäli, että minkälaista tullut, niin kyllä tullut. Vituun hyvät kahvit. Tuossa pitää sitten loput pannarit kohta pussittua. Tuosta toisesta pellistä tuli vähän sellainen vallon. Näistä tuli oikein tämmösiä oikein rapsakka tuommoinen. Ruskea tuonne rapsakka kuori tuohon. Näin se tuli hyvin. Katsokki. Tiedä. No annettahan me nyt. Annettahan tahvekki pannalla. Joo niin. Niin tuommoinen on sitten se kahvinkeitti, kun minä mietin mikä sen nimi on, niin se on perkolaattori. Gigantissakin näyttää 69, jotain ei tullut sitä nimestä perko, niin preko. Jo venäisi tulla preko mieleen, mutta ei kuitenkaan. Että käyttääkö kukaan muu tämmöstä kahvinkeitintä kuin perkolaattori?